neliovinen Skyline, missä on Pirkanmaan suuri spoileri. Varmasti kiukkunen kombo. Mut voisiko tommonen turbotettu E46 olla vielä nopeampi? En osaa yhtään sanoa, mut otetaan selvää. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automaniaa. Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Jälleen olisi aika fiilistellä vähän kisahommia ja tällä kertaa Futuretsin vetosuoralla toisena kisaajana toimii Sportist 90-luvun JDM-osastoa edustava harvinaisempi neliovinen Nissan Skyline vuodelta 1994. Ja toisen ladun ottaa haltuun sivuluisuhommiin optimoitu Rift Missile, joka on Coupe-mallin E46 Pemari vuodelta 2001. Tämän päivän kisapirsseissä on paljon yhtäläisyyksiä, nimittäin molemmat on kuusmukisella turbokoneella varustettuja manuaalitakavetoja. Joten eiköhän me päästä todistaa oikein kunnon vanhan liiton kepityskisaa, jossa maltti kaasujalan kans ja pitojen löytyminen varmasti vaikuttaa vahvasti lopputulokseen. Tänään rokataan tuttuun tapaan varttimailiin, ensin lentävin lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mut ennen kuin isketään sen enempää kisahommien kimppuun, niin pidetään pikku juttutuokio päivän kuskien kanssa, jonka tarjoaa VS Motors, eteläisen Suomen raikkain täyden palvelun autokauppa, joka toimittaa autot kaikkialle Suomeen. Ankaraan rankomiseen tottunutta Riftipiitteri Pemaria käskyttämään on saapunut varsinaissuomalainen koijari. Moro Joni. Terve. Mitä kundi? Ei tässä mitään. Aurinko paistaa ja kaikki hyvin. Juu. Ärtsyn näköinen Pemari. Kyllä. Mikäs tämmönen on? Se on E46 rakennettu tommoseksi höntsäpyssyksi. Noni, luisuhommi. Juu. Ja kaiketi ei vissi mikään ihan vakiokampe. Ei, siellä on ahdettu kutoskone. M54B30. Vanha kunnon alumiinilohko, kuusmukinen. Kyllä. Ja turpoa tosiaan kyljes on. Juu, siinä on tommonen pulsari GT jotain Gen 2. Oli, semmonen suurin piirtein. Juu. Ja varmaan aika paljon muutenkin tilpehöri ja kilket on ympärillä vaihdettu. Joo, no kaikki siitä ympäriltä on uusittu. Ja moottoriohjaus tietty. Tietysti. Minkä verran Pemarista hönkää löytyy? Paha sanoa. Jotain sit 4,5 paikkeilla varmaan. Niillä kinttailla. Juu. Mutta jaksaa just 2 takapyörää sutata. Juu, sitä se on. Ja kaiketi manuaali. Joo, manuaali 6-lovinen GS6. Ja ilmeisesti on Kempin tai jonkun muun vastaavan hitsivehkeen kanssa on takamurikka lyöty. Telvini perä. Nonni, kyllä. Eli 2 kanssa suttaa. Ja vähän on selkeästi jotain tämmöistä pitävämpää rengasta pyöräytetty alle. Joo, siinä on semit edessä takaa. Semmonen paketti. Mut kuitenkin ilmeisesti ainakin kohtuulun pienellä vaivalla voisi olla ihan katulaillinenkin vekotin. Joo, sitten on leima kylmä, mutta leima saa pienellä hommalla hakemalla. Siellä on ahdia pieniä muutoksia otteessa. Tänään olisi tarkoitus kisata tuommoista neliovista Skylinea vastaan, niin kuullaan ja luulee, että Pemarin kanssa tulee käymään. Ei osaa yhtään saman. Se selvii sit. Niin, että kummalla on enemmän malttia olla sutimat, niin se varmaan vaikuttaa. Se varmaan päättää sen melkein. Varmasti saadaan hyvät skapat kuitenkin. Varmasti. Kyllä vaan. Ei muuta hei kuin tsempit vetoihin. Yes. Eteläisen Suomen suurimman lintulaudan kanssa varustetulla Nissanilla kisailemaan on saapunut pirkanmaalainen kundi. Moro Aleksi. No morjesta. Mitä hunspotti? No ei, mitäs tässä? Mitä Jasu vanha Karjarannan kardaanikukku? No eipä kummasta. Mulla on kaikki hyvin, kun Noniin. aurinko paistaa, Skyline komeilee siinä ja kiitorata on kuiva, niin mä enempää vois pyytää. No juuri näin. Ja Skylineista puheen ollen, on komia kampe. Mikäs tämmönen tarkemmin ottaen sit on? No tää on tämmönen posti- ja perhemallin R33 Nissan Skyline 94 vuosimallia. Käytännöllinen neliovinen. Juu, kyllä. Ja ilmeisesti tekniikaltaan ainakaan ei ole mikään ihan vakiotuote kyseessä. No ei ihan, että lohko siellä on vakioa, sitten on sisuskaloton takokampetta ja vähän jyrkempää nokkaa, imusarjat, pakosarjat, ahdin ja titaaniputkistoa laitettu. Titaaniputkisto? Titaaniputkistoa, joo. Okei, tuossa itse asiassa vähän kuuntelinkin, että on rawhead soundi. Joo, se höpisee kyllä ihan hyvin. Ja tie turvallinen, kun kaikki kuulee, että ollaan tulossa. No se on tärkein tietysti juuri. Mitä tämmönen paketti sitten tehoa tuottaa? No siellä navalta on teho mitattu 501 hevosvoimaa ja 544 newtonia vääntöä. Joo, rehdisti sit 500 klubissa. No kyllä, juu. Niin kuin pitääkin. Ja ulkoisesti on kans vissiin vähän duunattu. Joo, vähän Japanista korisarjaa laitettu ja medium koko luokan siipeä. Kylän suurin siipi, mutta eikö se sillä mitatakin, että kuka on kylän kovin jätkä, että sekin on suurin spoileri? Se on juuri näin. No niinhän se on. Tuo on hyvän näköinen kombo kokonaisuudessaan. Joo. Tänään tarvitsisi vähän kisahommia harrastaa. No kyllä, sitä tultiin tekemään.
Pemari olisi vastassa. Joo, kyllä. Mitä luulette, että tulee käymään? Se on kyllä kilpavehkeitä aina. Kilpavehkeitä. Katsotaan. Siellä on vähän pitävämpää takapyörää ja kevyempää koria. Katsotaan. Toivottavasti saadaan hyvät väännöt. Ihan varmasti saadaan hyvät skapat aikaiseksi, mutta ei muuta hei kun tsempit päivän vetoon. Jes, kiitos. Kiitoksia. Kuulostellaan tähän väliin, että mimmosta metakkaa kutoskoneet tuottaa. Kyllä siitä metakkaa lähtee. Oho, sieltä tuli pikku. Oho, meni ihan pätleksi tää homma. Snadit paukutukset sieltä. Ai että, tänään tulee olemaan metakkaa, jos ei muuta. No tulee olemaan tietysti muutakin. Automanian Plus-jäsenten ensimmäinen kuukausittainen arvonta on nyt suoritettu. Ja palkintona oli yli 100 € arvoinen PGR-suorituskykymittari. Ja tällä kertaa arpaonni suosi Lakupelleen. Valtavan suuret onnittelut Lakupellelle. Ja totta kai tähän jäsenyyteen kuuluu paljon kaikkia muikki huikeita etuja, kuten vaikka eksklusiivista WhatsApp-ryhmää ja vaikka mitä muuta. Joten lämpimästi tervetuloa remmiin, niin ehkä ensi kuussa arpaonni osuu vaikka just sun kohdalla. Ja nyt vaan takas kiihdytysjuttujen kimppuun. Täräytetään sit eka rullaava startti uuniin. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Katsotaan kuin käy. Ekas rykäsys, lähdön askelmerkit on vähän hukkateil ja kaupanpäällisiksi Pemarin menohalut hyytyy melko pian startin jälkeen. Ja tämän seurauksena Skyline ottaa lähes ilmaisen voiton kotiin. Kuhan nyt vaan ei olisi Pemarista mitään pahemmin hajonnut. Mennään tsekkaan. Sieltä tuli joku rajaa. Okei. Ei kuitenkaan sammunut auto tai mitään tämmöstä niinku. Kyllä se ei vastannut kaasua enää. Okei. Pemarista ei löytynyt mitään selkeät syyt yskimisellä, joten eiköhän isketä uutta vetoa eetteriin ja toivotaan, että vehkeet toimii. Nyt oli kiukkunen startti. Herttinen sentään. Vähän näyttää siltä, että Pemari otti päänahan tästä verosta. Johan saatiin Pemarikin perkuuttaa kunnolla ja tällä kertaa lähtökin oli mukavasti mätsätty. Alus taival taitetaan hetken matkaa melko lailla tasatahtiin, mutta loppuun kohden Pemari kampee itsensä keulil ja ottaa voiton kotiin muutaman auton mitalla. Nostetaan sit napsun verran lähtönopeut ja katsotaan onko sillä vaikutusta asetelmiin. Nyt on tasaisen näköistä. Nyt on hyvä matsi. Ai. Motorsporttia parhaimmillaan. Tällä kertaa Skyline-mies nappaa lähdön jälkeen piikkipaikan haltuunsa, mutta matkan edetes Pemari livahtaa ohi ja veto päättyy hyvin samankaltaiseen lopputulokseen kuin ensimmäinenkin. Kurkataan tähän väliin 100–200 taulukkoon, johon E46 ajaksi merkataan 6,79 sekuntia, joka on kyllä älyttömän kova suoritus 500 heppaselta Pemarilta. Neliovinen Skyline puolestaan nakuttaa 100–200 ajassa 7,54 sekuntia. Halloja! No morjesta. Sieltä saapuu yön musta ratsu. Juu, kyllä.
nyt on lentävät lähdöt lätkytelty alta pois. Juu, näin on. Kullain meni? No sillä ei kai. Kiukkunen kampe on kyllä Pemari, että ekassa vedossa sillä oli jotain häikkää ja kyllä se tokat sit vei. Että Mitäs tää viimeinen? viimeinen vei senkin. Oli tiukin veto kyllä toi viimeinen, mutta Noniin, joo sitä katsottiinkin, että nyt on tiukka mähinä. juu. Mutta niin, napsus sul pykälät kohdallaan ja muutenkin. Joo, viimeisessä jätettiin räytinrallit pois, että tuli paras veto kyllä siitä. Noniin, mites toi kun muutettiin vähän lähtönopeut, niin oliko se suotuisampi vai mitä sanoisit? Ei ollut varmaan vaikutusta, että oltiin jahdoilla molemmissa 5 ja 60 vedoissa, että Noniin, ihan molemmat toimi kyllä. selvä. Sä lähditkö sä kakkosella syöttämään? Kakkoselle joo. Selvä. Seuraavaksi sit vaan vehkeet viivaille ja lähdetään polkee paikaltaan. Näin tehdään. Jes, jatketaan. Noniin, nyt on lentävät nakuteltu alta pois. Kyllä. Ja loppuun kohde alkoi Pemarikin vissiin tottelemaan. Juu. Vähän siinä oli ongelma alussa. Noniin, selviskö se sit lopun viimein, että mikä siellä oli hämminki? No ei, vähän nosti rajoja vaan. Nonni. Kyllä se sen pitäisi kestää. Noniin. Sisusta ei kestä. Täältä tulee... Hanskalokero vai? Ei, Mikä toi? Ei kun pilari muovi tipahtanut. Mut se kertoo siitä, että on kovaa kyytiä menty. Juu. Ja ilmeisesti 2 viimeisin tuli nyt sit Pemaritalliin voitot. Ilmeisesti. Very nice. Seuraavaksi sit pääseekin rykimään paikaltaan. Juu. Siihen. Saa nähdä tuleeks mitään. Eikä se hyvin mene. Ei mitään, isketäänkö niitten kimppuun vaan? Jes. Jes, jatketaan. Sit vaan klemmit lämpimäksi ja vehkeet viivalle, niin päästään hämmästelemään, että miten takaveton manuaalit ampuu paikaltaan. Valmista! Paikallainen, valmiit! Ei! Ekas paikaltaan vedos Pemarimiehen startti on vähän nuhasen oloinen ja Skyline nappaa kärkiposition haltuunsa. Tästä kombinaatiosta käynnistyy E46 raivokas takaajo, joka tuottaa tulosta ja veto päättyy Pemarin voittoon noin Roodoksen kolossin mitalla. Sit vaan takanahkoihin hiukan lisää lämpöä ja uutta paikaltaan vetoa eetteriin. Valmista. Paikalle valmiit. Nyt oli raivokas startti Pemarilta. Tällä kertaa Pemari saa kiukkusen lähdön aikaiseksi, kun taas Nipponsin startti on vähän konservatiivisemman oloinen. Ja E46 voiton sinetöi viimeistään pienimuotoinen Skylinein välivapaa härdelli. Sit vaan takaklemmit lämpimäksi oikein pitkän kaavan kautta ja kiesit viimeistä kertaa viivalla. Josko saatais vielä jotain yllättäviä käänteitä aikaiseksi. Lähetään tsekkaa. Valmista. Paikalle. Vihaisia vehkeitä. Toki taitaa nää paikaltaan lähdä tuolla vähän semeil varustetun Pemari heiniin, mut hyvät matchit silti. Viimeisessä vedos Pemari-kuski saa jälleen napakan startin aikaiseksi ja muutenkin rykäsy sujuu pelikirjan mukaisesti. Ja tämä yhtälö palkitaan Pemari-kuskin Rehdel voitolla.
Sit päästäänkin hämmästelemään päivän tilastomerkintöjä. Tänään nopeampi E46 nakuttaa varttimailin ajassa 12,01 sekuntia, mikä on kyllä äimistyttävän kova tulos takavetumanuaaliautolla. Nelioviselta Skylineilta varttimaili suoriutuu puolestaan 13,23 sekuntiin. 0-100 taittuu semislikseillä varustetulta Pemarilta aikaan 4,82 sekuntia ja Nissani nakuttaa 100 lasiin ajassa 5,79 sekuntia. Äijä ryhtyi ampumaan. Siinä annettiin pikku paukutusshow. Kyllä. Kyllä se raikkaasta lähtee viivasta. Juu, hyvin se meni sitä ensimmäistä lukuunottamatta. No joo, siinä vissiin vähän niinku haettiin pelikirjaa, mutta Juu, 2 viimeistä oli aika nappisuorituksia, ainakin omaan silmään näytti siltä. kyllä. Millaiset hommat alkaa olla paketissa nyt, niin mitkä fiilikset? Ihan hyvä. Oli ongelmia, mutta ylipäästä. No niin, kyllä, niistä päästiin yli. Niin Pemari teki mitä pyydettiin ja kivahan sitä aina on polkea varmaan. Oo, kauden ensimmäiset. No niin. Siitä onkin hyvä sit lähteä seuraavaksi luisuttelemaan tai jotain muuta vastaavaa. Juu. Ei siinä mitään, hei. Kiitoksia kun kävit rykimässä, niin homma alkaa olla paketissa. Jees, kiitos. No niin, paikaltaan vedotkin tuli purkkiin. Juu, ne on vedelty. Kullai meni. Kyllä kaveri oli nopeampi, ei auta mikään. Nonni. Mutta hyvät mähinät sai kuitenkin aikaiseksi. Joo, kyllä, oli kivaa. Noniin, se on tietysti toi paikaltaan lähteminen, se on manuaalien kanssa aina vähän semmoista Se oma on taiteen joo. lajinsa. Kyllä. Mut kuitenkin lystiä varmaan riitti. Joo, kyllä se on aina hauska kisailla. Kiva päästä polkemaan ja ei tarvitse pelätä, että Skodet ottais lapun pois. No just näin kyllä. Kyllä vaan. Ei mitään hei, kiitoksia kun kävit kisailemassa, niin Ei mitään, kiitos. homma alkaa olla paketissa. Yes. Yes. Semmoset olikin sit tämänkertaiset mähinät. Pistähän kanava tilaukseen, jos et oo vielä niin tehnyt, ja anna peukku videolle, jos dikkasit. Nyt vaan ensi video. Se on moro!